Niin. Tervepä terve taas kaikille. Tänään me pelataan vähän Minecraftia Bedrock Editionilla, koska tää sysikakkaa ei oikeasti pelitä ees Javaa. Eikä tätäkään kunnolla. No niin, se tuolla kyllä. Ja anteeksi kaikille, jos mä oon ollut tosi epäaktiivinen, koska viime videosta on kulunut 3 viikkoa. Ja sekin oli se harjoittelu. Yritän tehdä joka päivä yhden videon ainakin. Okei. Vähän tohon tarvis vielä. Unbreaking 2. Joo. Kiitos todella paljon 70 tyylin. Onks nyt joku 74, kun tätä videota kuvailen? Niin kiitos kaikille tähän mennessä, ketkä on tilannut mun kanavan. Ja aion jatkaa samaan malliin. Teen videoita lähes joka päivä. 2, 3, no niin, tuppa tän. Oikeesti. Tuppa tänne. Mä en uskalla. 1, 2, 3. Mitä Siis oikeesti. Et sä oo tosissas. Oh my god. Mä en just löytänyt 3 timanttia. Mä en just löytänyt 3 timanttia. Otetaan nyt kaikki arvotavarat tänne, että mä sit muistan missä on. Apple Pen. Muistatteko te sen omena laulun? Ja mä en unohda, että siellä on se saastainen Iron-golemi. Joo, se ei seuraamaan tosta, noniin. Tervepä terve. Mikä se on? No niin, nyt Iron Golemikin on taputeltu. Paljon siitä tulee? 5. Hyvä. Eli oliko 5 niinku isoin määrä, mitä noista voi saada? Jos tästä tulee timantteja, niin no okei. Ei nyt kaikesta voi tulla timantteja. Mutta nyt mulla on Iron Legginsit, sit mä tarvin... Mulla on bootsitkin nyt. Mä tarvin... Sitten mä tarvin noin crafting tablein. Tarvin crafting tablein. Ja pitäisikö mun huutaa? Ai niin kuin en mä voinut tehdä tota juttua. Noniin, nyt lähtee Chestplate Speedrun. Mun kannattaisi opetella enemmän pelaamaan. Mä en osaa käyttää tätä. Joo, siis tosiaan. Uusi päivä ja uudet kujeet. Nyt on yö. Jotenkin ihmeen syystä on yö. Ja voisin laittaa tonne vähän... Tässä en laitakaan. Mä pääsin zombia karkuun. Jaha. Itse asiassa kyllä mä laitan tähän vielä mun sängyn. Että mä voin nukkua sitten siinä. Mitä tää nyt? Oh my god. Oh my god.
Älä edes kuvitte. Voi Noniin. Kiva. Tähän mennessä kaikki on mennyt ihan hyvin, kunhan tänne ei tulisi näitä creepereitä oikeasti. Ja sori oikeasti tosi iso anteeksi pyyntö. Mulla on tästä mun laadusta. Voisi olla parempikin laatu, älä säikyttää. Okei, tämän videon tavoitteena olisi etsiä mulle täydellinen talo ja tehdä jotain. Onneksi tässä vieressä oli kylä, niin tänne sitten hokataan ne vähän kivestä. Mä oon taas tosi hauska. Siis oikeasti tosi hauska. Vai mitä? Kommentoikaa alle, jos mä oon hauska. Teidän mielestä. Täällä on... Tiesittekö te, mikä on oikeasti paras tapa saada kyläläisiltä massia? Yksinkertainen vastaus. Myykää niille savea. Siis oikeasti ylivoimaisesti helpoin tapa saada massia on myydä 10 savea niille. Jos monet ei tietänyt oikeasti sitä. No. Ja joo, nähdään sit kun mä löydän jotain mielenkiintoista. Kattokaa tää, mä pelastan tän kyläläisen. Kuole. Noniin. Se kyläläinen kuoli sit siihen. Mitä mieltä te olette siitä uudesta Happycast-päivityksestä? Mielestäni se on ihan kiva, kun on uusia. Ei siinä lähtenyt mitään tärkeää. Ainakaan muistaakseni. Mut mulla niinku isoin miinus näissä jutuissa oli... Muistatteko te silloin, kun nämä niinku oret vaihtu? Ja ennen sitä oli vielä pahempi kuin ne timanttiblokkiin, kultablokiin ja rautablokiin ja smaragdiblokiin, eli emeraldiblokiin, niin ne tekstuurit muuttu. Ja sen jälkeen mun mielestä myös muuttu nämä orat, samalla kun tuli kupari. Joo, mutta mitä te haluatte? Haluatteko te lisää näitä videoita? Vai onks tää tässä? Mä oon ihan valmis tekemään lisääkin näitä videoita. Ja liittykää ihmeessä mun Discord-servulle. Se linkki on tuolla kuvauksessa. Jos ette pyynny. Siis onhan mä nyt tosi hauska. Vai mitä? Kaikki katsojat, arvioikaa kuinka hauska mä oon. Mä en... Oliks tää semmos? Joo. Juu. Mä yritän tehdä enemmän edittejä tälleen. Mut tää oli nyt väliaikainen halu tehdä yksi video piti tehdä kumminkin, koska milloin mä oon muka viimeksi tehnyt videon? 3 viikkoa sitten tyyliin, ja sekin oli se harkka peli. Kattokaa tää ihan hullu britkaustapa. Joku kysyi muuten viime videossa, että... Voi Mä en oo hirveän hyvä britkaa, mutta osaan mä jotenkin speed britkeen. Voi mun tää hankkii se parempi tietokone aika siis tosi pian. Koska mä en saa tehtyä mitään täällä oikeasti. Loppu oli pelkkää valittamista, mutta kiitos tästä videosta. Ja nähdään ensi videon parissa ja laittakaa kivaa kommenttia, moikka! Tilaa please kanava ja liity mun Discord-servulle ja älä unohda tykätä ja laittaa kelloa päälle.
Kiitos.